Täällä taas pimeässä, kylmässä, pelaamassa. Mikä sä saat keksiä intro? 3 possua. 2 ihmistä. 4 lehmää. 4 naista. Oho. Sit saa ihan itse päätellä, mitä vittu se tarkoittaa. Okei. Okay. Eli nyt jatketaan Forestilla ja tässä on semmonen juttu, että Mikki on käynyt Jydiksen oppikoulussa tsekkaamassa, miten tätä peliä pelataan. Eikä Mikki nyt on kunnon pro Forest-pelaaja kuulemma. Ainakin niinhän väittää, että se vai jittas alas. Otit sä fallia? Ihan vittu. Meinaisi varmaan kuulla. Joo, eikä meidän pitäisi eka käydä hakemaan tavarat sieltä, minne ikinä me edes kuoltiin. Ellei ne despannut ne tavarat ja me ollaan ihan kuseessa, mutta käydäs kattoo, mä edes muista, minne me kuoltiin. Kyllä, Hespe. Oh Jesus fucking Christ. Nää ei oo muuten hampaat, nää sormi. Nää. Mä olen vielä valetta suu. Ota, ei, ne on despannut. Vai onko? Jep, otetaan tää despannut. Joo, no, ihan sama. Emme niillä luuteilla mitään tehdä, siis niinku sä oot... Ai jumalauta, mä kuolen tälle vauvalle. Okei, no mikä on pläni sitten? Kun meidän tavat... No mennään on vaikea saada takas mitä meillä on. Niin, kun sä oot niin pro player. Mennään sinne yhteen alueella. Okei. Okay. Vauva älä hypi mun perseesi. Missä se iso tyyppi on? Se on varmaan... Se on varmaan jossain muualla. Se varmaan tutkii meidän tavaroita. Mä jätin sinne jotain jänniä juttuja, niin se varmaan leikkii niillä. Voit itse ihan itse päätellä, mitä siellä on. Täällä on vauvoja. Jesus! Au! Mitä sä vedit? Yhden lääkkeen. Oli vähän pipi tullut niistä vauvoista. Mitä sä tuon vauva kuume? No, semmonen vähän erilaisempi, mitä olettais. Onko se, mä mietin, onko se tää luola jo? Tai siis on ehkä tää, mutta mä en... Heitit mä sun just kivellä? Heitit. Sori. On se tää luola, joo. Wow, täällä on... Kuka näitä on hamstrannu? Täällä löytyy noit bovin nuolik. Ja dynamiitta ja hemmetistä jota täytä. Oi juma. Wow. Tässä on tää kirves. Täällähän on paljon... Oo! Oh. Mikä kirves? I will chop chop. Flip flop with this. Sitten tota clothia, niin kannattaa kerää. No vaatteita. Vai noita noita... Ah niin näitä... Näitä perkelee. Koska sit kun sä pistät niinku tälleen, että sä pistät... Otapa esim. Toi kirves, toi uusi kirves, toi moderaakse. Ja sä pistät yks cloud ja yhdistän ne. Okei, okay, joo. Ja sä tekee tommosen ja sä pystyt sytyttää sen tuleen. Aaaa! Ja sit kun sä lyöt vihollisia tai kun ne hyökkää sun kimppua ja sä blokkaat, niin se syttyy tuleen. Tää tekee hullusti damage. Nice. Miks tälle kuuluu blip-blop koko ajan? Blip-blop. Voitais käydä tutkia se yks luola vielä. Mikä luola? Siellä on niiden konttien lähellä. Okei. Okay. Mitä siellä on? Kaikkea siisti. Okei. Okay. Jos siellä ei oo kaalimata.com-tuotteita, niin olen erittäin pettynyt. Oho. Onks toi tuoli liikku? Se on haamu huumala. Scooby-Doo. Oh god, mä näen sun naaman sisälle. Venääks jotkut meillä siellä ylällä vai mitenkään toi huuto on? Koette kun kattois alas ja sitten niin joku vaan kiipeis. Tässä taitaa olla tyyppejä. Jep. Jep. Ne vittu venas! Ne spawn campas. Tää on kyllä kaunis peli. Tarvii ulkona käyväkään, kun voi vaan pelata tätä peliä. Voitaan katsoa mut tosta tota... jahdilta, niin sitä kilpikonnaa siellä spawnastais. Ai niin joo. Mä näytän sua se jutu. Oh god, mä vähän pelottaa. Mitä sä oot tykkäsit? Mitä sä oot keksinyt, mitä kilpikonnille voi tehdä? Mä kilpikonnilla vaan niiden kuorella. Oh god. Excuse me, sir. Ah, mä oon tulessa. En mä luulen, että mä en oo enää tulessa tässä pelissä. Tässä on kilpikon. Ah, se tuli jo. Sir. Voi katsoa kuin sapaa kilpi. Oi, siinä on 2! Ota sitä aina, tai tapas se. Älä lähde karku. Pahoittelen herra kilpikonna, mutta Mikki haluaa käyttää sun kilpeä johonkin erittäin outoa. Noni, ota se kilpikonna tuot inventori, että se on ihan ylhäällä, niin ota se käteen. Okei. Okay. Näin. Sitten tuu tähän. Ja sit watch and learn. Voiko sillä liukua? Oh! No, tarvitsee olla parmaana. Mitä sä teet se? 3 ja R2.
Uei, pulkkamäki! Nää mitään. Uei! Suoraan nuotioon, kiitos. Ei sitä. Tai ei sitä tehdä tuolla lumivuorilla. Niin mä ajattelin myös, että vois pitää mukana, niin voidaan mennä pulkkamäkeelle. Paistatko se kilpikonnaa siinä? Jotain lihaa, mitä löytyy. Eli kilpikonnaa varmaan. Joo, en mä varmaan mitään, tai se on ihmisliha. Mä en tiedä, onko sitä YouTubessa enää, mutta semmonen muumi, sinä tuva paska, kun nimi se on ihmisliha. Niin, se on kyllä se, varmaan mun lempi STP. Joo, Venäjä, mä otan kaverin mukaan. Oh, älä tipu. Ha. No niin, meillä on kaveri. Ei! This is so sad. Konttimaa, kukaan ei tiedä sitä laulua, koska siitä ei ikinä tullut video. Mut me muistetaan konttimaa. Fortniteista. Konttimaa muistan. Jep, Fortnitein konttimaa. Joo, tästä jostain saa kylpytäkin näistä. Tosta, kato, chiikaa mun outfitti, paljon sun outfit maksaa. Sä näytät enemmän joltain sairaanhoitajapapilta, mutta käyhän sekin. I'm Jesus. Sairaanhoitajapappina periaatteessa hyvin kuvalta Jeesusta. Seuraavasta paikasta mä tiedän, että siellä on varmasti semmonen iso läski. Ei kannata osua siihen tyyppiin, koska se juoksee sua päin erittäin lujaa. Aijaa, läski, joka juoksee kovaa. Kova ei. Kyllä. Se on spessu tapaus. Onko se Hege? Oh. Ei tuu Hege. No niin, mä hyppään. Geronim... Oh, moro tyypit. Mä en ole varmaan. Siellä on näitä yhtiä tyyppejä. Osaanko ne kiivetä tänne? Olisiko ne nynnamiittia tai jotain? Aha. On se yksi käveli suoraan siihen. Oh god. Hei yks tyypit, me ollaan rauhan asialla, joten tulkaa tänne, no, niin me tapetaan teidät. Aikalaan. Mihin kaikki muut meni? Sä taisit tappaa yhden dynamiitin. Joo, sä tapoit, tässä on yksi kuolleinen dynamiitista. Sä vaan koopitit, se yksi taisi jossain karkuun. Ei mä tapoisi yhden. Niin, mutta niitä oli kolme. Se jep, tuolla on tommonen. Tuota, me voidaan tehdä silleen, että otetaan tästä vähän dynamiittia ja heitetään, se on tossa kulmassa. Tänään sitä mikkiä alas ja... Noniin, ai, ota... Osuukaan tuo. Heitit se dyna... Ei, sun pitää... Anna minä näytä, miten se tehdään. Näytä... Kun se on tossa kulmassa, pitäis olla aika helppoa, et tuu messiin. Oh fuck, mä heitin dynamiitin. Oh, nyt se on suoraan siinä. Oh, osuin. Asuuko sun muhu? Osuuko se sun? Sä osuit muhu. Oh. Oh god! Mä kuolin. Mä jotenkin maagisesti taisi tippua sitä köyttä. Oh. Niitä on sit näitä vauvoja tässä. Mä hoidan. Ja vitun vauvat niinku opettelis puhuu. Mä nappasin kameran, tää ei oo Outlast, laske se kamera alas. Okei, mä otan sen huomioon. Mä oon harmalla. Ja mamma mia, mamma mia. Kuole. Mä kuolin. Fuck, mä just taas sytytin mun kirveen. Vauva, tuu tänne. Mä hakkaan teitä vaan mun vapaa-ajalla. Saadaanko me tästä tyypistä jotain? Joo, tuu tätä. Tästä saa armorin. Pistä vaikka sen heti päälle. Ylös. Okei. Okay. Sitten on tuolla oikealla alhaalla. Creepy armor. Creepy armor, okei. Okay. Eww. Mikä, onks toi sormi, joka törryttää tosta? Matkaa jatkuu. Joensuusta lentää. Ja matka jatkuu. Okei, me ollaan saatu kirves, me ollaan tapettu yksi tommonen. Mitä me ollaan siis etsimässä täältä? Vähän niitä sukellustarvikkeita. Okei. I will kill the babies. Oh god. Siinä on ihana perhe ja lapset, hakatan. Edelleen me osataan kunfuuta. Mun faija on kunfupanda, oh god. I'm gonna take my horse to the outside road, I'm gonna ride till I can... Meinasin just tu tippua alas tästä. Oh god, vitsin lepakot. Enkä tarkoita niitä naisia, jotka tykkää naisista. Sitä tää köysi on mun mielestä saakelin pitkä. Mä tiedän tossa myös, mikä on saakelin pitkä. Tää köysi. Mutta mä tiedän myös jotain muutakin, mikä on saakelin pitkä. No ku toinen köysi. Oletko nähnyt sen yhden köyden? Tää on aika hyppinoottista katsoa tota... Köyttä. Ei ehkä tarvi. Onks tää sun läppäri? Mun läppäri. Siellä, riippuu mitä kuvia sieltä löytyy.
sivuhistoria poista ehkä. Paita. Joo, tää on mun mielestä jossain sukelluskamppa, että menee eteenpäin. No täällä on ainakin vettä. No niin, ilmeisesti on. No niin, ilmeisesti on. Terve kaveri, sinä roikko joku, ogaan. Mä näen sun... No niin, Jyri sanoi, että joku oli ripan. Ripa. Ripa oli ripan, oh god. Mistä sä on tyyppi? Hege. Joo, toi... Hei, tän kaa sit nyt easy. Tää on aika vaikea tappaa. Liekehtivällä pikarilla, siis kirveellä, se on mahdollista. Okei, okay, mä hän koupitaan tohon. Oh god! Mistä vituusta? En mä tii. Sajoitiks sä ei? Vai näetiks jonkun kiveen? Mä osuin siihen ainakin. Oh god! Mä näin vaan varjossa yhden pienen liikkeen, niin sitten jäbää silleen, ja boy. Toi, niinku, älä, toi on hege, no, kun sä viet silti sen rahkat. Sitä pitää käydä aina väliin niinku... Tota, jostain selän takaa, niin oh sytyttää tullaan. Vittu! Sillä kun on tuli reitti. Okei, mä sytytän sen. Hyvä. Älä tollaa mun päälle! Hyvä. Vuorotelle läpsitään hegeä perselle. Ei rahkaa tänään. Clap that. Ei enää pääs. Rahkaa. Ei rahkaa. Rahkat loppukaupasta. Salit joo on kiinni. Salit on kiinni, hege. Jep. Hakkaava. Nice. Oh, let's go. Täskin saa armori. Eli bensin on mummo luolossa. Joo, mä muistin, kun mummo kertoi aina, että kun minä olin nuori, niin me kuljettiin luolessa ja sytytettiin kirveitä tuleen ja hakattiin tämmösiä monsteria. Sillä joo, mummo, chillan vähän. Voi miten, oi tattia vahvero. Mikä oiva pariskunta. Okei. Okay. Eihän te haikuta. Ah, liekkeihin bensa sataa, me saadaan nytten turpaan. Mä tulin juhli tänään, mä meinaan kuolla tänään. Jei! Kekki, jos sä copyright strikeaa, niin jumalauta. Everybody dead, mutta ei tämä yksi nainen. Ootko sinä tullut taivaasta, kun oot niin ruman näköinen? Oh. Dead! Sä et hoida, sä et voi mitään. Oh god, mä palaan kohta tässä. Meillä on muji stadis. Ja ne muijat näyttää tolta, joten en tiedä, onko hyvä asia. Ei tää on puolikas mies. Niitä kutsutaan lyhytkasvusiksi. No siis en mä nyt tiedä lyhytkat, kun niinku mistä suunnasta täällä katsottuna. Täällä on puolikas mies. Tää on sit vähän niinku omanlaatuisempi luola. Jos sä tykkäät Jeesuksesta, niin tää on sun luola. Oi oma. I love Jesus. Haluatteko puhua Jeesus Kristuksesta? On siis hakkaisu. Jeesus polttaa teidät näköjään. Toi näyttää tuo kraateri. Wow. Se on melkein yhtä hyvä kuin mun piirros. Kato, onko täällä aikaa puhua Jeesuksesta? Kuvittelen niinku Jack Nicholson tosta Shining-leppästä. Itseasiassa niinku, sit se on niinku tota, just semmonen tyyppi, joka tulee silleen. Onko täällä aikaa puhua Jeesuksesta? Joo, ei oo nyt, sulkee ova ja sit jääpää tulee kirveellä sisään silleen. Hello! Hei, tässä taskulampu. Onko? Voi jumma. Oppu! En meinannut jos tippuu tonne alas. Joo, mä näkyy alas. Joo, ei kannata ehkä tippua. Onko? Olisiko olleet iso pudotus? Semmonen suht iso. Jep. That's what she said. Semmonen, siis ku iso? Semmonen suht iso. Silleen niinku... Se riippuu vähän. Riippuu ihan näkökulmasta. Jos ei vertaile muihin kuin isoihin asioihin, niin se on suht iso. No, se, siis kaikki riippuu näkökulmasta. Ja perspektiivistä. Hei, mä löysin Jeesus tai mikä... No, onks sulla aikaa puhua? Krusifiksi. Tässä nää sukelluskappeet. Let's go scuba diving. Okei. Tämähän on paljon kivempaa kuin hukkuminen. That's fucking creepy. Ei, vauvat, te ette osaa uija vielä. No, ei se osaa, se ui pohjassa. Se hyppäs tänne ja nyt se hukkuu. Okei, okay, säkin... Mä näen pinnon. Kuoleks se vauva oikeesti? Kuole. Te ootte aika typeriä vauvat. Mikä mesta toi jo? Tässä on tää... Mikä? Se on sellainen portti, mikä aukee. Sä pistät kiviä siihen juttuun. Siihen sun takana olevaa homma. Okei. Okay. Niin se aukee, kato. Pistä lisää vaan. Onks sulla enää? Mulla pääkalle. Aa.
Cool. Wow, it's so pretty. Jotkut telttailee täällä. Onko tää joku telttailu meistä? Tää on rippileiri, täällä on rahaa. Hei täältä. Niin joo. Rippileiri. Oliko sullakin rippileiri jossain sakelin luolasta? Luulet. Joo, rippileiri oli ihan kyllä ihan perisestä. Oliko? No ite en tykännyt. Mä oon vähän semmonen. Sä varmaan olit sille parasta aikaa ikinä. Mä löysin ruosteisen kirveen. Joo, mä lemppari on se. Et tota... Ruoste pois? Ei, ruoste pois. Hei, toi kattoo tästä hyvän kuvaa sulla. Mä katson sen kuvan jo. Joo, mä... Hyvä. Otin screenshotin siitä. Haanko tällä hetkellä puhua saatanasta? Joo. Niin sä et ollut rippileirillä semmoisella, sä oot jostain saatanan rippileirillä. Onkohan niillä? Onkohan saatanan palveilla rippileirillä? Wow, missä me ollaan? Ankkajärvellä. Ankkajärvellä. Wow, tää on niin kaunis peli. Me ollaan paratiisissa. Ankkoja! Eiku noi on hanheja. Sorsia jotain, mä tiedän. Noi on hanheja. Mä olen biologi. Hanheja. Mä en oo äidinkielen opettaja, mä oon enemmän biologiaa. Käyn läpi. Ja ne on hanheja. I'm just a sucker for pain. Se kuulostaa vähän BDSM-biisiltä. Siinä on lyriikat. I wanna chain you up. I wanna tie you down. I'm just a sucker for pain. Mut sitten... Tässä mietin, että mitä nää on. Nää näitä mökit. No hienoja mökkejä, vittu olit sä. Ja älä kävele sen alligaattorin viereen. Mitä vittu sä teit? Se meinas syyä sun. Meinaska? Me mennä enää mitään alligaattoria. Mä oon mennyt siitä, että joo, en mä näe alligaattoria. Mä oikeesti näin, kun mä katsoin noita mökkejä. Hei Mikki, mä keksin yhden uuden coolin jutun tuolla. Tiedätkö, että sä otat Coca-Cola Zerota ja sitten Mentosi, niin tiedätkö, kun sä laitat ne yhteen, sitten tapahtuu semmonen jänne juttu, että mä niinku keksin sen tossa vähän aikaa sitten. Mä oon niinku ensimmäinen tyyppi. Oho, pesukarhu. Oliko? Mä katsoin, mikä siitä oli. Se on Sly Cooper. Näetkö sinä Harri? Harri, tuo meille tuli siemeniä. Miksi sä oot raahannut mut jonnekin tänne perkelle lumeen? Näet sun ruumis pysyy kylmänä. Mitä? Mitä vittu? Mä oon kylpytakki vielä. Kato, paljon sun outfit maksaa. Mulla maksaa yhden. Onko sä lentoliput? onko tää kokpitti? Tää on kokpitti. Oh, Flaregan. Niinku GTAsta. Oh, pääs mä tähän. Tyyppi, mä haluan istua sun tuon tyyppi meni ikkunasta. Noniin, sä voit mennä eikä lähde tohon suuntaan, mihin mä katson. Okei, okay, mutta ennen kuin tästä suoraan tonne, mihin mä katson. Joo, no niin. Elikkä tänään ollaan tehty vaikka mitä hienoa, loistava video. Ja elikkä nytten lähdetään Pulkkamäkeen. Vittu, en onnistunut. Venä, mä lämmittelen tässä hetken. Nyt lähdetään Joo, vittu, mä en osaa nappeen. Oota. Oiska te jäässä? Mä jäädyn. Mä löysin kilpikonnan täältä Antarktikalta. Vittu osaa puhua. Ja nyt mä meen Pulkkamäkeen niinku pienempänä. Uiii! Kivi! Uiii! Onks sä kuolema? Sä... Ei. Okei. Uiii! Tää tärisee ihan Okei. Okay. Mä oon täällä ruohikossa. Miten mä pääsen ylös näin? Noniin, tuu sä siitä. Mä... Katonko sä tuut sieltä? Hyvä videon lopetus, kun Mikke slaidaa DM:iin. Slaidaa niin. Uiii, mä blokkaan sit. Mikä ääni toi oli? Se taisi olla joku nainen tai hanhi, en eroita. Mä kräkkäsen tässä siellä. Okei. Okay. Tulee viemään meidän pulkat. Äkkiä lopeta video.